terve vaan toistamiseen vielä tälle lauantaille. Ja nyt tehdään pikaisesti tämmönen drinkkikokeilu ihan omasta päästä. Mutta veikkaan, että tämä on varmaan aika hyvää. Eli pohjana käytetään ensinnäkin tämmöstä, no mikä tahansa vodkakäypi, mutta tällä kertaa on tämmöstä kuin Lithuanian Vodka Classic. Tuttu tuote on testattu kanavalla ennenkin ja hyväksi havaittu. Varmaan Alkon paras hintalaatus voi tässä vodkassa. Joten en ala sitä sen kummemmin enää esittelemään, kun se on jo kerran testattu. Mutta ensimmäinen kerta, kun tälle vuodelle ostan tätä, en ole vielä ostanut tälle vuodelle aiemmin. Viimeksi joulukuussa. Viime vuonna siis. Eli laitetaan ensinnäkin pari, no laitetaan kolme sottia, sovittaa näin. Kolme sottia lasiin, tai olut lasiin tässä tapauksessa, eikä sillä niin väliä, jossa on jääpaloja, kilinä kuuluu, ja sitruunapaloja, ihan oikeita sitruunaa siellä. Laitetaan siihen kolme sottia, vai riittäisikö kaksi? Katsotaan, miten tämä menee. No laitetaan se kolmas. Kolmas sotti vielä. Ja varmaan toimii ihan samalla tavalla. Olipa vaikka leijona viina tai Smirnoff vodka tai kossu tai mikä tahansa. Ei mahan niin tarkkaa olla, mutta nyt valikoitu tämä ostoskoriin Alkosta. Vaikka ei ostoskoria tainnut ollakaan kuin ihan käsissä kannoin ne tuotteet siihen kassalle, kun ei ollut paljon ostettavaa muutenkaan. Ja sitten karpalomehu. Tässä tapauksessa pirkka karpalomehua, joka on Kuopiossa valmistettua Refresco Finland Oy, vaikka ei silläkään varmaan ole mitään merkitystä. Mutta tämmönen sekoitus, potkaa, sitruunaa ja karpalomehua. Koska on tätä karpalomehua tullut viime aikoina jonkun verran juottuun ja todennut, että tämä on ihan hyvää, että voi olla viinonkin kanssa ihan hyvää. Ja se oli pakko kokeilla. Ja nyt kokeillaan. Ja sitruuna tuopi semmoista kirpeyttä ja pirteyttä siihen kokonaisuuteen. Tai ainakin oletettavasti. Ei se voi kyllä sitä huonontaakaan. Joo. Nyt on ehkä viinaa pikkusen liikkaa, eli pitää juoda vähemmäksi pois. Se kaksi sottia olisi ollut sittenkin sopiva. Nyt ei ole erityisen herkkuu vielä. Kilinää. Nyt lisätään karpalomehua vielä. Ja tämäkin olisi ollut erinomainen testattava kesähelteellä, mutta eipä silloin jollahtanut mieleen. Laitetaan vaikka tuommoinen tausta tuohon taustalle nyt vähäksi aikaa. No nyt alkaa olla semmoista, mitä niinku hainki. Vieläkin maistuu tuo vodka. Mutta just silleen sopiva sitten, eli liikkaa. Makean karpaloista. Sitruuna tuopi semmoista pirtsakkuutta. Joo, tämmöiseen lasilliseen 0,5 litran tuoppiin kannattaa laittaa vaan se 2 sottia. Elikkä noin desilitra käytännössä. Ei enempää, menee muuten liian viinaseksi. Mutta nyt se on semmoista sopivan laimeeta, tai sopivasti sekoitettua. Tälle voi sen 8/10 antaa helpostikin. Eikä tarvitse mittää pillejä, jos ei välttämättä halua. Mennään ihan suoraan näinkin. Homojen hommia, semmoista pillit. Mutta joo. 8/10 tällä sekoitukselle ja ei muuta kuin viikonlopun jatkoja ja kanavalle tulee vielä yksi kuvapostaus yhdestä miedosta juomasta. Se on moro.